No niin, fysiikan piirto. Viimeksi jo vähän tutustuttiin tähän. Ja aloitetaan tuosta tilanteesta, että kappale on jollakin tasolla, lattialla, maassa, pöydällä. Ja haetaan siihen jonkunlainen kappale. Ja sitten kappaleeseen vaikuttaa nyt ensimmäistä kertaa sitten tämmöinen inhottava vino voima. No, nyt tämä tilanne muuttuu aika helpoksi, kunhan tietää yhden peliliikkeen. Ja se peliliike löytyy tuolta kohdasta kolme voima ja liike. Ja sieltä pitää käydä hakeen tällainen XY-suunta. Eli lukitaan meidän koordinaatisto. Ja mä laitan edelleenkin ton X:n tason suuntaisesti, mutta mä teen jotain muuta viekasta. Nyt kun toi suunnat on lukittu, niin mä käyn painamassa täältä kohdasta 4 automaattiset vektorikomponentit ja käyn painamassa vektoreihin komponentit näkyviin, jolloin toi vinovoima automaattisesti hajoaa lainausmerkissä komponentteihin. Ja kun me valitaan toi alkuperäinen vektori, tämän voi tehdä myös jo heti siinä alkuvaiheessa, sille voi antaa nimen. Ja mä annan tälle nimeksi vaikkapa nyt sitten F. Ja kun tuonne käy kirjoittamassa ison F:n, se jakaa sen voiman F automaattisesti komponentteihin Fx ja Fy. Ja kun perään kirjoittaa yhtäsuuruusmerkin, voi antaa tälle voimalle sitten pidemmän nimen. Ja noin, kävin antaa sille vähän tylsän nimen vetävä voima. Näin helposti kääntyy tämmöinen vinovoima komponentteihin, ja me voidaan nyt laskea sitten liikeyhtälöt erikseen tässä X-suunnassa, eli otetaan huomioon siinä vain toi Fx, ja sitten jos lasketaan liikeyhtälöä Y-suunnassa, niin otetaan huomioon vain toi Fy.